Noniin. Kuuluuko tsekkiä? Haloo! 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 Haloo? Haloo! Kato, potti ainakin Potti elää. on hereillä. No Noniin, niin, kato. tsekke. Pistä siihen. Mä en tiedä mikä siinä on, että aina kun sun kanssa tekee jotain, niin aina täytyy vittu säätää jonkun netin kanssa tai joku laite präkää tai joku präkää. Nyt meidän präkää tuo pikkuchatti, mutta se ei haittaa mitään, koska meillä on iso tuossa auki kanssa. Toivottavasti tää nyt ainakin tuuttaa. Joo, mä voin tämänkin korjata tästä. Noin. Joo, otetaan Tuohon tuli nyt sit saman tien traktori tuohon pihaan, niin ei se mitään haittaa. toivottavasti ei ihan liikaa. Huomenta. Huomenta, tervetuloa Näin. tänne Jumalan saarnauksen pariin. Hienosti se kato lähti. Kyllähän se siitä sitten. Vaan 4 minuuttia myöhässä. Ei, meillä oli siis idea, meillä on semmoinen oikein hands-free kamera tässä näin, ja sit se nyt ei sitten. Joo, siinä nyt. Se oli nyt siitä sitten kiinni. Sitä ei käytetä ikinä. Tervetuloa. Ei todella. Tervetuloa. Tervetuloa tähän massiivisen megalomaaniseen showhun. Kyllä. Tänään on luvassa jotain, mitä ei tiedetä, miten tämä tulee tapahtumaan tai miten tästä tulee käymään. Mutta Meillä on ihan vitu äärimmäisen huikea show tänään. Tää aivan vitu köpö toiminta ihan varmasti. Eikä oo. Mutta tää on elämys ja tää on ennen kaikkea matka. Iso juttui. Iso kirkkaisiin saleihin mennään kohta. Uskokko näin? En mä uskis. Mä valehtelen silmät päästäni aina. Mä huomaan se. Sä olet tämmönen patologinen valehtelija. Vähän niin Pelle. Kyllä. Kiitti. Meinasin sanoa jotain muutakin rumaa, mutta... Ollaan telkkarissa. Taas. Äiti! Mä pääsen joka kerta telkkariin, kun mä teen jotain internettiä. Mitä sä viimeksi olet tehnyt? En mä tiedä. Meidän podcastit siellä pyörii telkkarissa. Terve Finkino. Tää on eka striimi, että Sane on selvinpäin. Kyllä varmaan muuten. Joko selvinpäin tai sä et tunge jotain tulista sun perseeseen tai suuhun. Juu. Perus influencerin elämä. Habanerot perseeseen. Ai saatana. Joo, mä tuppasin striimailemaan pienessä pöhnässä. Mun piti hakea se persona sieltä tölkin pohjalta. Niin selvinpäin ei ole persoonaa. Niin. Ei. Onko mun nuha? Alex on nuhaa. Mä olen definition. Jos te katsotte sanakirjasta nuhan, niin siellä lukee... Se on tuonne Aleksin näköinen naama. Se siellä lukee Juha. Juha. Mikäs kaveri tämä Juha Mildi oli? Se oli joku toimitusjohtaja, joku Juha Mild. Se sukunimi oli oikeasti Mild. Se oli joku toimitusjohtaja. Koetatko sä nyt niinku astuttaa vaan paskaa? Et se... En oikeasti yritä. Ihan oikeasti oli. Olisiko Juha Mieto? Ei, tietenkään. Juha Mieto on meidän kaikkien toimitusjohtaja. Mitä vittua? Mä voin luvata sen, että yksikään live-striimi, mitä tältä kanavalta tulee, ei hevon vitu järkeä. Meillä ei missään meidän hommissa on minkäännäköistä punaista lankaa. Sitten kun Alex pääsee siihen tiettyyn soneen, niin se on niinku siinä. Ei löydy lankoja. Luota ittees. Ja luota ennen kaikkea luota muuhun. Ennen kaikkea sun täytyy nyt luottaa muuhun. En sekuntiakaan. Mikäs vitu juttu se oli, mitä sä olit maistanut just? Sä sanoit äitienpäivänä, että sä oot maistanut jotain ihan todella outoa juttua. Mikä se oli? Muistatko sä? En mä niin pitkälle muista. Maistanut jotain outoa. Sä olit maistanut jotain todella outoa juttua, ja sitten mä kysyin, että niin, että vittu, kyllä tota voi syödä, mutta ei sit voi maistaa käpyä. Sun täytyy luottaa muuhun. Se oli se idea. Trust me, brother. Joo, ensimmäinen viimeinen livestream. Onko se kesä? Kyllä mun shortsit on, että kyllä mä lasken tämän kesäksi. Mä en teepaitaa, en tarvis. Ihan pellit paljana vois olla. En tarvis. Hupparia. Huppari on nyt liikaa. Mut hupparilla me tarvitaan sitä, koska... Me tarvitaan mun hupparia. Me tarvitaan pieni kamuflage tähän meidän touhuun. En tiedä, kuinka kauan me tässä nyt jaaritellaan ennen kuin me tehdään tämä huikea siirtymä tähän meidän itse aktiin. Alasti ei Sure. Kyllä käy. Kiitos Mina Puorin. Äijäkin päässyt tänne. Kato,
Vanha Terve. tuttu. Täällä ei pelata CS 1.6, voi luvata. Ei kannata kysyä. Sun täytyy kyllä joskus. Ei pystäri. Tai vastasi jo. Ei onnistu. Ei täälläkään. Miksi et sä suostu? Mä siis saatana rahaa. Perkele! Mä en ole pitkään aikaa pelannut edes mitään mikä nämä? Mitä nyt on pelannut? Tämmöisiä tiedäks shooter-pelejä. kyllä sunkin Hiukan aika. pelasin Marvelia. Itse asiassa Apexia pelasin pitkästä aikaa 3 matsia. Latasit sen Latasin ja poistit sen. En mä vielä poistanut. Joo. Ei oikein kuule enää reaktioaika. Ei oikein kulje enää. Ei kulje. Sulla on. Lippavinos. Oli vähän. Lopeta. Ihan heti. Kun nyt tää tuntuu siltä, että tää on vinos, vaikka jos se on, onko se nyt suora. Tää on vähän tänne nulpahtanut tämä lakki. Tuli pieni. Älä oksenna nyt, ei ole mitään semmoista. Satisfactory playthrough milloin? Ei varmaan tällä kanavalla, mutta... Joo, ei pää ei riitä siihen peliin. Ei. Mä pistän tosta tunnelma musiikki. Pistä vaan. On musta tullut vähän vanha. Ei pysty enää edes liikkumaan niin kuin ilman vihoa. Tuo vasen jalka on aivan paskana. Mä odottelen, milloin tulee marssimuututuma, että mä voin olla kuukauden kotona. Just tänään puhuttiin. Se on siinä. Just tänään puhuttiin, että marjastamaan kun mennään. Niin... Joo, ei meikä selällä lähetä. No, mä ostin sulle semmosen jatkovarren siihen. Semmonen senioriystävällisen jatkovarren. Ei tarvitse kyykkiä. Tiedätkö Sane? Mikä on hieno? Pitääkö sanoa mikä on hienoa? Ei ole viime aikoina ollut kauheasti mikään hienoa, niin en kyllä tiedä. Sä voit kertoa kyllä. Että... Kyynisyyden perikuva. Se on hienoa, sen mä tiedän. Kun mies soittaa. Se siis ei ole mitään hienompaa kuin mies soittaa. Kyllä se on siis. Sä lopetit. Joo, mä lopetin. Selvä. Mihin sä menet? Mä aloin pitää Coca-Colaa, mutta tarvitsisi käydä kepi heittämässä ihan kohta. Mutta... Kepillinen heittämästä. Sitten kun sä käyt heittämässä keppiä, niin sit voidaan varmaan aloittaa. Kyllä, tehdään semmoinen. Mulla ei ole enempää asiaa suussa. Ai niin. Mä en oo siis sitten nyt striimannut yli 1,5 vuoteen. Mulla ei ole mitään käsitystä. Vaikka me just harjoiteltiin, että miten tätä käytetään. Mitä sä haluat tietää? Mä katselen tossa sit vähän. Älä kaiva nenää samalla sormella, kun kosket Stream Deckia. No, jos mä käyn heittämässä kepilliseen, niin sit sä voit jutella kansalle. Sitten kun sä tuut, niin sitten aloitetaan. Joo, tehdään näin. Pidemmän kaavan kautta. Jaa, oikein sopiva. On. Joo, sä voit varmaan jäädä sinne. Sulla oli mikki mukaan. Sataaks siellä vettä? Ai jaa. Sataaks siellä vettä? No mene sisään sit. Älä sit kuse. Voi jumalauta, on se nössöpoika. On se nössöpoika. Missäköhän ei oo tallikissaa? Ei oo Teemukissaa nytte. Meillä on 2 hengen Squid Game tänään kyllä. Meillä on vanha kunnon pukkitaistelu 300 metrin korkeudessa. Sane häviää, Rip Sane. Mä jatkan yksin sen jälkeen sitten. Ei oo tallikissaa näkynyt. Tuossa oli, ennen kuin tultiin tänne, niin siinä oli toisen värinen kissa. Ei ollut meidän OG-tallikissa silloin. Se oli nopea keppi, sulla on pieni muna vissiin. Mitä vittu, ei se siedä niitä. Ei siedä niitä vittu pätkääkään. Anna se mun sentin munaa tuota tähän keskusteluun. No ei sitä vois tuodakaan, kun ei se mahdollista. Mitä se taas trippasto ollaan livessä? Mitä? Mikä strippa? No anna sen trippaa. Mikä strippas? Mikä strippas? Töistä kotiin. Striimi auki. Saaret. Emäntä ja koirat saaret. Tänään tiedät. Saaret. Kaikki tulee Saaret. kotiin. Lyhyet pallit.
pitkät pinnat. Ja kaikki hyvin. On. Joo. Oletteko te nyt valmiita sitten? Me ollaan teille tajuttu tämmönen Pitääks eräänlainen show. meidän nyt vähän pohjustaa? Aika vähän. Okei. Sade lähtee nyt teille tuntemattomalle ja minä jatkan tästä eteenpäin. Joo. Ei kun en mä Ei, pidä se vaan, ei se haittaa. Vähän ensimmäisen live-lähetyksen pieniä tämmösiä juttuja. Moikka Sane. Ei, me mennään kummakin. Niin mennään. Vähän saakka pimeä. Mut sä et tuu hetken aikaa näkymään. No niin. Ja kuulumaan teille. Hetki pieni, olkaa hyvä.
tommonen pieni nokare. No, joo, ja sit paljon sitä vettä sinne ja saadaan oikein puhtaaksi ne hampaat. No, ja itse aloitan normaalisti vasemmalta puolelta. Sillä alkaa oikein hyvin vahtoamaan. Vähän jäykkä. Aamuisin välillä vähän jäykkä olo noissa olkapäissä, niin hampaista pesu jälkeen yleensä on toi niin. Hampaista pesun jälkeen yleensä hiukan venyttelen. On aika herkkä niallu ollut aina. Hampaitani pesua aamuisin, niin voi olla semmonen, että täytyy nyt lasia vähän tänne päin. Noniin. Ja sit välillä on vähän suttas touhuun, niin suuta on tehnyt aina mieli vähän pyyhkiä kanssa siitä jälkeenpäin. Joo, Ai. Ja aamupalan jälkeen tosiaan, ei aamupalan jälkeen, kun näiden hampaiden harjauksen jälkeen, niin päivän tärkein ateria on totta kai aamupala. Normaalisti syön 1-2 sämpylää, ehkä hiukan jogurttia. Leipäni teen kurkusta ja kinkusta ja voista sekä juustosta. Normaalisti keittiön pöytä on kyllä niinku puhtaampi, mitä se on nyt tällä hetkellä, niin ei se haittaa. Me voidaan lähteä tästä nyt hiukan pyyhkimään tätä pöytää vielä ennen kuin me lähdetään tekemään tätä meidän aamupalaa. Noin, nyt näyttää aika hyvältä. Joo, hammastahnatkin vittuu siitä. Hyvä. Juuri noin. No niin, aamupalaa! Kauhea nälkä on valmiiksi. Oma lempparini aamiaissämpylä. Avataan siitä. Mä tykkään näistä, kun nää on valmiiksi leikattuja. Oho. Kissat syö kaiken, mitä tippuu lattialle. Joo. Oi kauhean kaukaa. Oi, jaks. Pikkusen. Ai. Täytyis varmaan käydä hierojallakin. Vähän useammin. Missä se veitsi on? Veitsi. Missäs meidän veitsi? No, olisiko se sämpyläpussin alla? Katsotaan. Sieltähän se löytyykin. Sillä me lähdetään voitelemaan meidän leivät. Itse henkilökohtaisesti tykkää syödä kansipalan ensin. Ja kun mä teen sämpylää, niin mä teen siitä niinku yhden leivän aina aamuisin. Joo. Siinä on pohjapalaa, joo. Ja siinä on kansipala. Lähdetään ihan voitelemaan. Semmonen hyvä pieni kerros siihen. Hyvältä näyttää. Kyllä mä oon taitava. Mä oon kokki ammatilta, niin mä tiedän, että se näyttää siltä. Noin. Aha. Vähän toi syvyysnäkö välillä vähän prakailee. Noin. Pistetään kansi pois ja sit... Noin. Kinkkua on laittanut yleensä. Mä pistän kinkun ennen juustoa. Mä oon semmonen äijä. Oho, siinä on voikippa noin. Siinä on juusto. Oi kauan kaukaa taas. Siellä. Noin. Ohuen ohut ylikypsä loimukinkku.
Sieltä. Nää on jonkun oikeesti psykologisesti mielenvikaisen ihmisen keksimiin mä paketin. Ei se aukee. Nää on vaikeita paketteja. Mut siitä me saadaan, siinä on semmonen hieno, just siinä kohtaa oli semmonen veto. Sitten kun saadaan se auki, noin. Ja piaru haisee, semmonen pieni loimukin. En oo. Tietenkään. Noin. Minä siis sen leivän päällä laittanut semmosen 1 tai 2 siivua. Tänään on vähän tämmönen olo, että täytyy saada hiukan enemmän. No pöydällä tippuu 1 pala vielä. Kinkku, niin seuraavaksi loogisesti tulee juustoa. Kyllä. Täytyisi olla aina joku liinatot mukana kun tekee ruokaa. Se esinahka lähtee siitä päältä pois. Kinkku. Pistin sen tuohon taakse lattialle. Kissat syö kaiken mitä minä en syö. Onpas vaikea paketti. Vähän nyt saatana siitä. Noin ja... Noin! Kyllä se sit lähtee. No niin, saakeli. No niin. Just on höylä. No, vähän tuolla kaukana taas. Vähän tuolla kaukana taas. Vähän niin. Kauhean lähellä pöydän reunaa on nyt toi. Oh. Tää on vaikea laji. Itse tykkään leivän päällä niin laittaa 2-3 siivua normaalisti. Oon laittanut näitä juustosiivuja. Eikä silloin niin väliä, ettei siitä tule semmoista kokonaista hienoa siivua, mutta tommonen, kunhan sitä juustoa on siinä päällä, niin se riittää mulle ainakin henkilökohtaisesti. Joo, just siitä. Missäs se? Saadaan siitä toi juusto tohon leivän päälle siihen kohtaan ja pikkusen vielä. 1 siivu vielä. Noin, se lähti sieltä hienosti. Missäs se helvetti se nyt on se juustosiivu? Siinä oli joku toinen siivu ja sitten toinenkin siivu vielä löytyi. Noin, sieltä löytyi. Just noin. Näyttää aika hyvältä. Sitten vielä voileivän kruunaa itse kurkku. Joten kurkkua lähdetään nyt leikkaamaan vielä siitä. No toi kansipala, joo. Ja... Mitä mieltä ootteko te semmosia juustohöylän leikkaajia vai millaista te leikkaatte normaalisti teidän kurkkuun? Mulla olisi nyt vaihtoehtona voiveitsi ja juustohöylä. Kyllä mä ehkä lähden juustohöylän tällä kertaa liikelle. Ei se oo toista kuin pieni pala vaan siitä pois. Ja varo ettei sormeen satura. No ja sit vielä esinahkaa. Tää on tuttuu touhuun. Tää on niinku... Tää tapahtuu muutaman kerran kuukaudessa. Siitä me lähdetään leikkaa hienoja siivuja. Muutamat siivut siihen leivän päälle. Noin. Mä tykkään aika paljon kurkusta. Kurkku on mun lempivihannes. Joo. Yes. Sitten vielä leivän päälle 1 kurkku. Ja muutama muukin kurkku ehkä niin sen leivän päälle vielä. Noin. Ei muuta kuin sitten kuule kansi päälle ja sit lähdetään suorittamaan aamupalan syöntiä. Sehän on siis suoritus yleensä, että tää on niinku... Mä en normaalisti itse syö aamupalaa. Yleensä. Mut
Se täytyy välillä skarpata. No on semmosia pieniä tsemppikausia kuule. Että syödään aamupalaa. On mun lempileipä. On mutta hyvä. Joo, tää on kyllä, tää on bängeri. Täällä voi kurkkuu. No nyt on hyvä leipä. Tuota kun saisi lisää nyt vielä. Oi, tulee minun suuhun ja... Se loimukinkku, se on semmonen, mistä mä tykkään. Ja leivän kanssa, tai leivän jälkeen, tässä tapauksessa jälkeenpäin, keitetään aamukahvit. Aamukahvi on äärimmäisen tärkeä osa omia aamurutiineja. Pistetään tosta vähän leipätarvikkeita pois ja päästään kaffettelemaan. No. Joo, ei oo enää nälkä. Täyttävä sämpylä. Noin, se on hyvä. Noin. Ja puhtaalta työpöydältä tietenkin lähdetään liikenteeseen joka kerta, kun lähdetään uutta tekemään, niin me putsataan tosta pikkusen pöytää. Noin. Hyvä. Jes. Hyvältä näyttää. Puhdas kuin mikä. Kahvia! Mieleni halajaa kahvia. Noin. Avataan siitä luukku. Tää on vähän hankala. Tää on uusi keitin, niin en oo ihan vielä varma, että miten tää toimii. Onkohan se semmonen, että tulee sieltä niinku sivusta auki? Toi. Kato, noin. Yes. Tää on ihan pränikkä tää keitin. Ihan pränikkä keitin. Ja totta kai kahvi juodaan aina papuja grindaamalla. Ja nyt tossa on puolet, toinen puolikas tehdään myöhemmin. Pikkusen. Siinä on aika hyvä määrä varmaan. Sen yhdellä kupilla. Sitten vielä vettä pitäisi laittaa tönttöön vielä. Tönttö auki. Sieltä auki tönttö ja siellä on meidän vedet valmiina. Loistavaa. Pikkusen valuu ehkä yli. Pistetään vielä. Hyvä. Siellä. Tossa. Vähän hankala. Tosiaan uusi keitin, niin ei oikein paikat ei oo hallussa. Nyt se on hyvä. Siinä on varmaan hyvä. Sitten vielä siitä luukku kiinni ja sit missäs täällä on virtanappula? Missäs täällä on virtanappula? Oho, se on aukes siitä. Missäs täällä on? Siinä on nappuloita. Ehkä se on ylin nappula siinä sivussa. Siinä. Ylin nappula taitaa olla. Nyt meni väärä päälle. Noin. Sitten aletaan kuuntelemaan, että alkaako se pörisemään. Mitään ei tapahdu. Otetaanko? Otetaan vähän keitin takaisinpäin ja katsotaan. Kato, onko se vaan hidas? Olla vaan hidas. Ai että kahvia! Ai. Just grindattuu luomu Afrikan papua. Ai että se tekee. Ja siihen totta kai kylkiäisiksi. On vähän vettä vähän. Kylkiäisiksi. Kauramaitoa, salted karamellia. Siitä on elämä tehty.
Totta kai, firman muki. Ei sitä muusta kahvia juoda. Niskaa vähän kulittaa. Kiitos. Kiitos minä. Ja sieltä se kauramaito. Noin. Oho, pikku squirtit. Noin. Me voidaan kaataa toi kauramaito ennen kuppia. Se on semmonen lifehack, se nopeuttaa arkea. Nopeuttaa arkea hyvinkin paljon. Voidaan kaataa semmonen pieni liru tonne kuppiin. Joo, varmaan hyvä. Yes. Hieno määrä. Mä kyllä tyytyväinen itteeni. Mä oon hyvä suorittamaan. Ei mitään ongelmaa. Ainoa on nyt se, että mulla on uusi keitin ja se on ihan helvetin hidas. Onkohan tässä uudessa keittimessä tippalukkoa? Näköjään. Joo. Eiköhän se oo tippunut kuule. Pistetään sitten kahvit mukihin ja lähetään ryystä. Just siitä. Just. Vähän kuppiin suoraan. Joo. Aika pienen määrän keitin kyllä kahvia, että luultavasti vähän viiliä. En tiedä, katsotaan, törpätään. Hyvä tuoksu. Joo. Seuraavalla kerralla kun keitän kahvia, niin muistan laittaa pikkusen enemmän sitä vettä sinne säiliöön. Tää on vähän niin kuin kauramaitoa nyt jois. Oikeastaan ei ketään siitä kahvin mausta oikeasti tykkää. Niin kuin maito tai kauramaito, niin sehän on se kahvin suola. Aamukahvi, äärimmäisen tärkeä osa elämää. Äärimmäisen tärkeä osa päivää. Se on semmonen juttu, että hörpätään loput kahvit tosta vielä. Kahvin jälkeen yleensä on sitten ollut hetki semmoista omaa aikaa, että näillä käsillä tehty erinäisiä asioita, mutta nyt ei ole aikaa tehdä sitä. Vaan sitten lähdetään näyttämään, että miten minun lounas tapahtuu ja valmistuu ja miltä se näyttää. Ja lounaan jälkeen totta kai on vielä pieniä semmosia arjen askareita, mitä me tehdään, niin lähdetään katsomaan, mitä siellä päin tapahtuu.
Nyt voi reittaa chattiin, että miten aamupala sujuu. 1:10. Huhhuh. Lounaan aika. Tää on yksi lempihetkistä mun henkilökohtaisessa elämässä. Syödä lounasta ja mikäs sen parempaa kuin kinkkukiusaus. Kartanon kinkkukiusaus. Tää on äärimmäisen hyvä. Tästä parempaa settiä ei löydy. Kinkkukiusaus on muutenkin semmonen helppo ja nopee. Oi, vähän. Näitä on vaikea avata, näitä paketteja. Mut kinkkukiusasta on muutenkin helppo tehdä esimerkiksi kotonakin. Se on vaan niinku kaikki samaan pannuun ja vuokaa ja uuniin. Se on äärimmäisen helppo. Jos on vaan nää ärsyttävät muovit tai... Noin. Ja totta kai mikron kautta. Oi. Hyi. Avataan siitä. Sitten sinne. Ei me ihan mennä. Voi juma. Voi juma. Voi juma. Noin. Sinne meni. Ja semmonen minuutti puolitoista ehkä semmonen hyvä kinkkukiusauksen lämmitysaika. Tää on taas tämmönen outo mikro, onko se ylempi. Näköjään sellainen powerikki vähän pienellä, niin alemmasta säädetään täysille. Jo alempasta, yes sir, ja sitten ylemmästä vähän lisää aikaa. 10 sekuntia, 25, 35, 45. Pikkusen vielä. Noin. Minuutti 30, niin varmaan lämpiä. Varmaan riittää. Oi. Pisti kahvi röyhytystä. Kuinka monta kertaa syötte päivässä? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kertaa täytyy syödä. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 5. Se haarukka. Haarukka. 2 tunnin välein täällä syödään. Sekin on tietenkin äärimmäisen hyvä vaihtoehto.
Ei sit vaan tuu nälkä. Siinä on vaan ikävä, jos saa 2 tunnin välein, niin pitää käydä tosi useasti kakkalla. Se on äärimmäisen epämukavaa. Jos kakkaaminen ei ole suorite, se on pakote. Näin mä olen aina sanonut. Vain aamukakkalla. Jeesus. Mä syön päiväaikaan niin paljon, että ei se mahdu mun suolista. Luukku. Hyvä. Noin. Sieltä otetaan kiitusausta ja höyryävän kuumaa. Se ei haittaa meitä yhtään. Me osataan puhaltaa ruokaa. Saadaan sieltä sitä. Noin, sitten vähän sekoitetaan siitä aluksi. Noin, sitten otetaan oikein kunnon haarukallinen siitä. Oikein tosi paljon. Kokeillaan kuma. Aika hyvä. Noin. Joo. Lisää vaan. Kyllä se maistuu. Maistuu hyvältä. Oi kun tätä sais paljon suuhun samaan aikaan. vähän kuin pieniä herneitä kesällä. Niitä tykkää syödä pistää paljon suuhun samaan aikaan. Tää on herkullinen tuote. Otetaan vähän vielä. Ei tän parempaa. Ei tän parempaa. Kiitos. Kiitos lounaasta. Koko maailma. Sitten lounaan jälkeen, kun on ruoka tehty, syöty, niin täytyisi tiskata astiat. Totta kai. Mulla on täällä tämmönen vati valmiina ja vadissa on jo toi tiskiharja. Sitten otetaan sieltä meidän äskeinen haarukka. Missä se mahtaa olla siellä? Noin. Se me tiskataan ja saippuan kerran. Tietenkin. Sieltä löytyy. Hyvä. Pikkusen sinne pieni töräytys ja tiskataan se meidän käyttämä haarukka sieltä. Saadaan uusio käyttöön sitten. Heti vaan uusio käyttöön. Pikkusen loiskuu, anteeksi kauheasti. Pikkusen plätisee ja loiskuu, mutta semmoista se tiskaaminen tuli valmiiksi. Se on henkilökohtaisesti se on niinku ärsyttävin kotityö mitä voi olla, on tiskien tiskaaminen, jos ei ole tiskikonetta. Mut se hoituu, kun sen tekee nopeasti ja näppärästi, niin siitä se vaan hoituu. Pitää vähän pöytää vielä tosta. Kivempi aloittaa sitten päivän toinen aktiviteetti, eli sukkien lajittelu. Se on myös äärimmäisen ärsyttävää. Täältä pestyjä sukkia. Täytyisi laittaa ne pariin. Tällä värisokena niin ei ole aina kaikista helpoin tehtävä, mutta on that ass tilaukseen, niin kyllä kato, kuvioista selviää. Nää ei ole kyllä ehkä pari. Se ei haittaa. Vähän kuin Sane olisi musta tällä hetkellä ylpeä, koska se ei käytä samaa pari sukkia. Niin tehdään tää nyt Sanen vuoksi. Tää koko homma. Se on muumisukka ja toinen on tässä. Menee hienosti yhteen. Joo. Väritkin mätsää sopivasti tuosta. Noin.
seuraavat siitä. Se menee vaikka tämän kanssa yhteen. Ei sillä ole niin väliä kuitenkaan. Nämä on saman kokoisia ne kaikki sukat, niin eihän sillä ole periaatteessa mitään väliä, että mitkä laittaa niinku yhteen. Pari sukkaa on vielä. Siinä on toinen ja toinen on siinä aika lähellä siitä. Saadaan se siitä suoraksi. Oi. Tää on kans yksi ärsyttävimmistä kotitöistä mitä löytyy, mut ei se oo sitten kun tekee vaan. Siitä saatiin sukat lajiteltua. Noin, nyt on päivän paskat askareet suoritettu ja sit tulee se illan paras hetki, päivän paras hetki, eli ilta. Mä olen täysin iltaeläjä, mä elän illoille. Ja illalla saa syödä iltapalaa, pestä naaman ja vetää pienen juoma ja lähteä nukkumaan. Joten lähdetään Aleksin iltarutiinien pariin. Pieni hetki. Illan aika. Rakastan iltaa. Illalla saa syödä iltapalaa. No siis jogurtti. Voi hyvää päivää, jogurtti. Ja vielä banaani, mansikka banaani jogurtti siis. Ei oo sanoja. Semmonen kulhollinen siis mansikka banaani jogurtti. Siinä on tehty lapsuus, kaikki, joka ikinen mökkireissu, joka ikinen kerta kun sä lähdet pikkusen kauemmas kotota, niin mansikka banaani jogurtti. Piru vielä kun men kauas. Vasem. Siinä. Ja nämä purkit on siitä
hyviä, nämä on halpoja, siinä on litra, niin se määrä, mitä lounalta jäi syömättä, niin se korvataan illalla. On niinku aivan saatanan hyvää. No, vähän vaikeasti käsittää. Jep. Kulhoon jogurttia. Henkilökohtaisesti pikkusen tykkään vielä enemmän. Noi. Mä voin nuolla siitä vähän niitä purkista. Voisin, jos olisi ruokaton, mutta enhän mä tietenkään ole. Jep. Hyvää ruokahalua. Tästä parempaa settiä ei ole olemassa. Tätä voi lapioida. Tää on vähän kuin vettä jois. Koko ajan saa pistää lisää. Helvetti kun hyvä. Tää on niinku lisää vaan. Tämä parempaa tomalla ei ole olemassa. Välillä pistää myös mysliin. Mysliin tämän kanssa. Mut murojakin kanssa yleensä onnistuu. Ja väliin sit taas ihan pelkkää jogurttia. Kieli ei ole ylimpiin viiksikarvoihin. No. Ole. Oi. Sitten kun vatta täynnä, niin naamanpesu. Piste. Naama täytyy pestä joka ilta. Ihan vaan sen takia, että paljon freshimpi olo mennä nukkumaan. Ei oo niitä koko päivän kestäviä semmosia ihmeellisiä kikkareja asioita naamassa, niin pikkusen kostutetaan tosta naamaa ja pestään pikkusen tosta. Noin. Lähteekin hieno. Noin. On kyllä on aika freshi olo. Välillä tykkään kanssa käyttää semmosia kasvomaskeja, mutta valitettavasti nyt ei tullut mukaan. Yes. Ja illan viimeinen tärkein asia on Pore-tabletti vesi. Siitä saa vitamiinit iltaa vasten sitten täydellisesti sitten elimistöön, niin siitä pistetään yksi lemppareista. Sanasoli multivitamiini sokeriton tommonen tabletti. Pienee vesimäärää, et ei ole niin paljon juotavaa. Se on monivitamiini. Joo. Siinä on kaiken näköisiä eri vitamiineja. Siinä on 20 Pore-tablettia maksaa joku 2 euroa ehkä. Ei ihan hirveästi enempää. Nyt kuohuu niin hienosti. Kyllä nyt kuohuu niin hienosti. Saakeli. Oi kun se tuoksuukin hyvältä. Onko tässä ehkä joku appelsiinin maku? Tai joku muu vastaava? Joo se. Korkki totta kai pistetään takaisin pää. Oi ja nyt tippuu 2 tablettia lattoon. Siitä toinen takaisin ja sitten vielä toinen takaisin. No, sitten vielä se korkki. Korkki vielä päälle. Oi nyt se menisi lasintaan. Oi. Saisiko? Ai. Noin. Ei sinne kyllä voi laittaa. Noin. Tabletti on hävinnyt. Kuohuu. Hiilihappoja jäljellä. Ei varmaan hiilihappoja, mutta silti se ainakin maistuu. Niin otetaan tästä ne pieni koktaili ja päästään sitten nukkumaan. Ei muuta kuin bon appetit ja
Kölky. Kyllä mä sen koko tabletin olen yleensä juonut. Noi. Yötä vasten vitamiinit. Ja aamulla kaikki tää sama jatkuu. Tämmöset on meikäläisen aamu, lounas ja iltarutiinit. Lounasrutiinit. Mitä vittua päivärutiinit. Tämmöstä elämää meitsi elää. Siinä oli kaikki. Kaikkina näiden väliaikoina. Niin vedän tuohon ja tuohon. Kiitoksia. Nyt on mun vuoro mennä pikkusen kauemmas ja Sane tulee seuraavaksi näyttämään, miten sen rutiinit päivässä sujuu.
Terve! Kato tosta. Tervetuloa meikäläiseen aamurutiineihin. Mä olen kattanut kiloita tässä näin, niin on vähän tänne tiivis tunnelma. En yleensä koskettele itteeni tälleen kamera edes, mutta joskus on kiva näyttää sitten. Mä otan sinne aamuhampaat pesiin ja mä aloitan aamun niin aina harjaamalla hampaa. Siinä siitä saa harja. No, mulla on vähän tommonen lastenlelumainen setti. Niin mä en oikeastaan veitä käytäkään, että mä ruuttaan suoraan siihen hammasharjaan sillä, että jos sitä saisi vähän ehkä siihen keskemmälle vielä. En mä yleensä heiluttele. No niin kato, nyt olisi siinä. Ja sit kun mä ruuttaisin siitä hammastahnasta vähän. No just, ei kun se on melkein, joo, tosi hyvä tuonne. Pelkkä kärki. Joo, mä yleensä jätän se. Joo, sit silmähän mä en sitä tunne. Mutta suuhun mä se voi laittaa vähäksi aikaa. Noniin. Oho. Sit mä aloitan just tällainen. Käy ihan kaikaa hyvä. Ja alhaalla paina kyllä. Okei. Juu. Hyvä. Tää näyttää vähän siltä, että mä en aina hampaan horjannutkaan. Kyllä se varmaan sitten on hyvä tulla. Joo, kyllä siitä varmaan ihan hyvä tulee. Se varmaan riittää pikkuhiljaa. Jes. Joo, siinä ei sitä rahnaa sitten ihan niin paljon ollut. En mä en tiedä tarviks sitä sit niin paljon pyyhkiäkään. Mutta vähän tietysti aina. Niin, se on oikein hyvä. Jes. Sitten mä heitän yleensä toi hammasharja vähän vasemmalta, kun ottaa sit vielä. Se on oikee, mistä sä nyt harjaa. Mä ottaisin vasemmat käden just siitä. Tuosta, joo. Yleensä en siivo näitä heti pois, mutta se on juurikin niin äärimmäisen hyvä. Tuo leipää tarvii sitten tehdä sämpylää. Mä en yleensä syö sämpylää ja mä olin köyhä, että mulla ei varaa juustoa eikä todellakaan voihi. Tässä sitä nyt on roppakauhaa. Jotenkin passiivis-aggressiivisesti lähtee yleensä aamut käyntiin. Siitä mä otan sämpylä, sit mä vähän asetan sivuun noin ja aukasen se, jes, siitä. Sitten veitti, mulla onkin hukas näköjään. En tiedä mihin on veitti mennyt, mutta siinä on voikin. Ja kun on sit tuossa hiukan edemmäs vielä, sit ihan, en mä tiedä. Se on kinkkuu nyt sit. Se on kohta se setti. Se on nyt siellä alhaalla se mä mietin, että milloin mä saisin ton kinkkupaketin tosta pois päästä. Tolta. Ja sieltä mä löydän sen. Jes, tuosta. Veitsi on löydetty. Ja sit mä alan voitelemaan sitä sämpylää, kun mun tissien välistä saavat. Se on semmoista väliä, kun on vähän pulleempi yksilö. Yes sir. Sitten sen sentin paksuuden kerros, koska kehostakin näkee, että rasva on hyvä ruude. Mut toi riittää nyt tällä kertaa, se on just hyvä. Sillä suutu sen voipaketin kanssa, kun puukota sitä. Mut sit mä yleensä kyllä voitelen kyllä se toisenkin puolen. Sillä mä tykkään voimausta, niin se on kiva saada sit kumpaankin kanteen. Jes, se on ihan hyvä. Jes, no sen verran siitä. Ja sit löytyy. Toi on vissiin pohjapala nyt. Ei pohja palannut, vaan pohja palaa. Juu, se on oikein. Juu, se on pohja. Kyllä mä oikein ymmärrän. Sitten joo, mä heitän sen voikipa ensin siihen sämpylän väliin, mutta mä otan kinkun sieltä ihan vasemmalta. Ihan vielä paljon. Se on juusto, mutta ihan vasen. No niin, kato. Kyllä sieltä löytyy. Sitten mä yleensä hinkkaan sitä pakettia myös siihen voisämpylään. Maistuu 5 paremmalta. Siitä just semmonen puolikas lehmä. Ja laita se kansipala kyllä. Juustopaketti on tuhottu. Yleensä mä oikeesti irrotankin ton kannen kyllä. Sen saa sit sillä nätisti paketoitua
paketoitu en mä ihan koko juustoa laita siihen leivän päälle. Mä voisin ottaa hiukan oikealta se juustohöylä. Mut joskus mä menen kyllä vasemmallekin. Mä en oo ihan noista ilmasuunnista vielä niin perillä, mutta siitä mä löydän semmosen vähän hipelöitä sitä. Ja sit tosta sivusta just otan tosi pieni paloja. Niin ne on pieneksi silleen ihan 5/5. Sillä sit sieltä noukitaan tämä juustoraste pöydät. Siinä on pari sivua vielä, jos jaksaa hiukan kurottaa siihen keskellä. Just siitä ja sit kouramasina käytetty tolleen. Siinä on yhden kinkku ja juusto. Mä en yleensä käytä kurkkua, mutta kai mä sit tänään käytän. Ihan teatterin vuoksi. Siinä on ihan hiukan jäänyt juustoa nyt siihen juustohöylään, niin mä heitän nyt tolleen keittiäni silmähän. Sit mä alan sahaamaan siitä puolikkaan pellon näköjään sitä kurkkuu tohon leivän päällä. Yksikään siivu ei nyt tällä kertaa mennyt heti perille, mutta ja toikin jää vähän puolitiehen tohon leitettavasta, mutta jes, just sen verran kurkkuu kun mä halusin. Sitten mä yleensä painelen sen tuolla oikein piukkahan ja sanoin, että nyt mä näytän sulle. Niin mä voisin haukata siitä sillä niin kuin suun kautta enkä posken kautta. Tuo vähän siellä sitä kurkkun. Sitten kun mä laitan ahmotti, niin yleensä ei ketkä nielasemaan näitten haukkujen välistä. Se on hyvä. Ihan vittu hyvä. No sit mä ripottelen lopuksi siitä leivästä tohon pöydälle. Ja en mä varmaan enempää ala kyllä puolikas leipä riittää mulle yleensä. Joo, sit siivotaan ne kaikki kurku ensinnäkin, mitä piti olla siellä leivän. Otetaan ne tosta edestä pois. Mä voisin pyyhkiä vähän naamat. Toi sämpylän kanssa tuli vähän ongelma. Jes, ja parrasta jos sais vielä kaikki rasvat kanssa. Ihan siihen on tullut vielä. Juurikin! Se on siisti juttu. Mä olen yleensä sillä, että mä keitän kahvi ennen kuin mä alan tekemään mitään näitä, mutta nyt mennään sitten mennään kaffekeittoon. Sinne ei laitettu hammastahvaa tai mitään. Siitä otetaan sitten kautteri pidetusta esiin ja ollaan mä laitan se kaffekeittimen siihen. Siitä aukeaa hyvä. Ja sitten mä laittaisin kahvipuruisin. Vaan kainalosta raaputin itselleni papuja. Mä kaadan yleensä ne kaikki, mitä mä olen jauhanutkin, että mä en oo semmonen hukkaa-heittelijä. Noin, sitten täytyy vesi vielä lisätä, mutta tossa juustopaketin loppu siitä, niin vielä vettä mä lisäisin kahvikeittimeen. Keittää sitä. Olen mä pari kertaa laittanut päälle ja miettinyt, miksi mä laittaisin vaikka koko tätä pannua ton säiliön. Paarasin just hyvä. Ihan tolleen tiedäks reippaasti. Ja pikku kickflipin kautta se pannu laakista sisään. Sitten ja päällä vielä. Siellä mä kapuasin ihan ylimpää. Nyt mentiin jo yli, mutta siitä kun mä painan. Onko se mahtakaa tämä laatikko otettu seinään? Mä käyn katsomassa. Sillä mä sen kytkin tosta noin. Nyt mä laitan sen päälle. Nyt mä laitan sen päälle. Yes sir, sieltä tulee nyt sit kaksi valmista keittämään. Kupin voisi kans ottaa, että mä tästä ihan pöydältä sitä välttämään juo. Koska mulla on niinku kahvikuppia tosiaan, niin ei näytä pöydällä olevaa. Katsomassa taas tuolta.
Pöymäautot on se. On se täällä. Onko se täällä se paikka? Kahvikuppi on nyt vähän. Vähän nyt tietysti jossain. Tietysti. Mä en aina pese kahvikuppia, niin se voi taikoa sillä tosta noin tollain vaan. Ja sieltä mä otin kahvikupin. Ei ollut edes kauhean vähän. Tässä välissä yleensä mä käyn pusermaan. Odottelin lorinaa, mutta nyt ei mennä sinne kyllä porukkaan. Voisi ehkä ottaa kaata sitä halterista. Siitä mä voisin ottaa sitä, joka on valmiiksi. Ja melkein vähän tykkään siitä kyllä. Siitä ihan ehkä mä miettisin hiukan vielä, että kaataisin se suoraan kuppihin. Kyllä juu, reijän löytää tietystä. Joo, sitten ihan piisaa kyllä toi puolikkaan viilisen verran maitoa siihen. Tätä vielä. Joo, kyllä se kauramaito on. Kyllä se on kauramaito. En sitä ihan pelkästään lyö. Keinottele sitä. Kattelee kurppua vieläkin tuossa pöydällä, mikä ei oo vieläkään nähty. Vasemmalla puolella hiukan mietin tätä siitä. Juu, kyllä mä menen sen tosta vielä. Pitäisi leivän välissä jälkeen ollut. Oho. Neuvostoliiton aikainen kahvikeitin, joka pörisee tuossa. Mä ottaisin varmaan siitä hiukan siinä on tippa teelukko kuitenkin, niin sanotusti väleistä. Ja vuotaa. Sitten mä mietin, tarvii ottaa toisen kerran. Siitä mä kaadan sit. Aika varovasti kaadankin. Mutta ei sillä voi kaata kuitenkin, että sieltä tulisi jotain. Vähän vielä. Jees, sillä just pikkurilin varaa se pannu. Ja sit mä stoppaisin kesken kaiken. Venaille vähän, että se tuota viimeisen kuseet. Oh no, siitä se. Tää kuppi on tosiaan nyt täynnä, niin mä voisin ottaa pienen hyryn. Heittää kurkun pois. Siitä. Älä nosti. Sanoi itselleni, kun nosti kahvikuppiliin. Ihan korkealla. Mä maistan hyvää. Vähän vielä. Se on aika viiliä. Mä vähän ottaa vielä. Vähän vielä voisi ottaa. Kyllä se maistuu. Kyllä se koko kuppi varmaan maistuisi. On kyllä lipängeli. En mä ehkä koko kuppi ottaa. Kyllä toi riittäisi. Mä yleensä 3 kuppia mennä aamusta, mutta toi jotenkin vähän, oli vissiin huono papu. Huono papu. Siinä jäi nyt sit tietysti vielä jälkiruoksi. Jälkiruoksi lähellä. Selvä juttu, selvä juttu. Tässä on meikäläisen aamusetit. Sitten mennään syömään vähän timeskipin kautta niin lounas. No, se meni äkkiä.
No niin, terve taas kaikki siellä. Nyt on aika skippi on aika skipattu. Nälkä se taas tähän tulee ja nyt vedetään meikäläisen budjettiin sopiva masuun mahtuvat nakit ja mousi. Mä en yleensä mikä kauhean suuri perunamuusi ystävä on, mutta kyllä se on se nakki, kastikään muusi siinä lukee. Mikä se ruottiksi oli? Jos mä käännän sitä pakettia, niin mä saan sen. Jos mä hiukan kauemmas saan sitä katon, niin se on tosta knaakkonut, se on potaattismoos. Sehän rimmaskin ja sitten ruottalaiset fiksuit. Juu, sit mä otan se pahvi siitä. Heitä se tolle. Ja voidaan avata tämän. Nää on yleensä tämmöset, että tarvii rälläkään, että saa muovin pois tosta. Kyllä se silloin kun hiukan dippaa sormeekin siinä soosiin, niin kyllä se tietysti aukeaa, jos se vaan avaa. Tähän tarvii ehkä joku pieni teräase. Tai sitten ei. Kaivoi persitteli tuossa äsken. Musta tuntuu, että kohta on sen verran paineistettu nakkipaketti, että kohta räjähtää. Jes, siitä. Siitähän se sitten aukesi. Ai että, haisee, anteeksi tuoksuu äärimmäisen hyvältä tämä ruoka. Sanotaan, että ihan kuin joku henkilö olisi heittänyt pienet kaasu jossain. Mä mikroa sit yleensä koita vähän silitellä, että se lämmittää se ruoan oikein hyvin. Et siitä mä sit avaan se laitoksen ja sit mä sujautan sen nakkipaketin sisään sinne, tuosta vain. Ja oikein päinkin meni. Sit
Taktinen käsienpesu tähän väliin ja tosiaan hiukan hanaa siihen touhuun. Ihan hiukan hanaa sillä tykkää resettää vähän nämä. Joo. Tää ajanrakenne muuttuu tässä mikrossa, kun vetää eteenpäin, niin aika lähtee pois. Kyllä se minuutti sit varmaan riittää siihen. Ja sit niin tää oli automaatti. Osoitteet nyt ei ihan hirveesti ailla täällä näin kuitenkaan. Että ei pääsi ihan liveen tätä katsomaan. Mä voisin hiukan pyyhkiä tästä keskeltä pöydästä, siinä näyttäisi olevan joku räkäilijä. Koko viikon töistä painanut, niin toi menee vähän otteet ja kaikki muut solmuu. Joo. Joo, se on juurikin. Ui. Joo, ei ihan liikaa tosta. Rintakehä tulee tohon. Ai. Se mikin päälle käydään. Jaha, siinä on Pouranne muusi. Pouranne muusi. Otin lautasen tähän kanssa. Ei oo sit niin sottais touhuun. Mikrossa jyrjähä. Sitten mä voisin joku aterimen ehkä. Mistä mä semmoisen löytäisin? Aterimen voisin ottaa. Tässä pöydän nyt ei näytä olevan. Mä täytyy vähän miettiä, mistä mä saisin aterimen. Ei oo sielläkään. Se on pelkkä paperi. Sitten mä voisin miettiä, mä katson taas pöydän alta. Pelkkää teatteri. Koko show. Sieltä mä löysin. Sitten mä varovasti heiluttelen sitä sen naamaa. Lähdetään vähän maistamaan. Makit ja mous. Siitä keskeltä. Siitä. Ottaisin pienen makit ja mous. Voi jumalauta, kun mä heiluttelen sitä haarukkaa ja välillä silmiä. Siinä on nyt sit makit ja muusi. Mä maistan käännäisin sitä haarukkaa sillä niinku oikeeseen aseen. Oikeeseen. Tollain. Joo. Vähän ois ollut mikros vielä kauemmin, mut kyllä ne kylmä muusikin tietysti. Joo, se taisi on kissa, mikä vilahti tuolla taustalla äsken. Studiokissa. Kääntäisin sitä haarukkaa sillain suuhun kohti. No niin, joo. Kyllä varmaan riittää sit jo, että tää on no ehkä vielä yksi. Yes, well. En mä ihan paljon enempää kyllä. Ne on aika täynnä maha. Ei lämmittänyt liikaa tuo mikro tuolla. Tää näyttää ihan vitun paskalta tää ruoka nyt tässä. Mä laittaisin se melkein syrjään kyllä tämä perunamuusi. Noin. Joo, mä otas noin nuoleisen vielä sinne. Noin, hyvä. Hyvä. Joo, mä en ikään laita sitä mikro takas sisään mikrolautasta. Vaan siihen päälle. Tai sit sisään. Jes, se on niinku melkein kuin uusi tehdaspaketista tullut. Ja mitään, vähän voisi suupieli pyyhkiä tähän väliin. On tuo. Ai vittu, välillä tykkään lähitteli leukaa. Ja sit ehtii mut suupieli on ohi. Justiin, nonni. Niinku suupieliä. No hyvä. No kyllä se on nyt on puhdas. Ei siinä, nyt täytyy tiskat sit tuo haarukka.
Siinä on jättää lojumaan muuten vituttaa. Mä tässä ihmettelen kans, että missä mahtaa vati olla? Viskivati. Siitä mähän se otin. Pikkaset ruikkaan saippua tietysti, yleensä pesee itse pelkään veden kanssa, kun mä olen vähän väsytty. Siitä snadit ruutti, jes, just tolleen. Ja sit mä otan sen haaruka sieltä. Ihan oikealta. Mä siitä. Vähän köpöttelen siihen, noin. Vähän mä köpöttelen, no niin. Ja aika rajusti mä sitä kyllä tässä naama lähellä heuttelee haarukaa. Se on tiskiharja. Se on vitu. Se on tiskiharja. Tää on se ihan tuore mehu tämä tiskivis. Tää on paskit hommaa tää ateriatiskaus. Jotakin mä olenkin kotona ollut kaukaviisas ja vaihtanut kertakäyttö astia ja vähitellen roskin suoraan. Mä pesen silmässä samaan aikaan sitä saippua vedä, niin se on oikein. Se piristää aina. Piristää aina perkeleesti. Mä en ikään pysty ottamaan sitä. Mä luulen, että mä kuolen. Jes! Äärimmäisen hyvä. Kiillotus on tietysti aina kaiken A ja O. Ja se silmän puukotus. Noniin, tiskivari voi laittaa takaisin joku kohtuu. Se on tissit, ei sinne. Siitä, hyvä sinne. Oho. Vähän ilkoilla. Jaha. Sit mä pyyhkisin pöydän, kun seuraavaksi laitellaan sukki. Jostain kumman syystä. Mä heittäisin sen haarukan nyt helvettiin tässä välissä. Ihan niinku tollain. Hyvä. Sit mä ottaisin vähän paperia. Vähän paperia pyyhin. Just siitä. Ja oikein kaukka. Noniin, juu, ja sit vähän toispuolelta kanssa sama juttu. Toispuolelta sama juttu. Kauempaa! Ai! Jes! Kyllä se riittää! Hyvä. Noniin, sukkapari ja lajittelu. Mä en ikinä lajittele sukkia, mutta mä olen tänään höveliä päällä. Tehdään tosta sitten. On kiva sitten täsmäpari. Joo, tässä on sukkia. Siinä on sukka. Se on sininen. Ja kauhean mä ihan otin samanlaisen sukan siitä. Nyt mä ajattelin laittaa ne yhdyntää. Jos mä hiukan tiivistän tätä mun rintakehää, niin nyt mä ehkä pystyn. Siinä on eka. Tää meni siis oikeesti oikein. Juu, se on melkein kans sama värinen. Metsä onkin varmaan. Joo, kyllä nämä yhteen menee. Kyllä nämä yhteen menee. No tää sävy ei näy kans ihan kauheasti. Siinä on yksi sukka sit taas. Jos mä vähän kurottaisin sieltä pikkasen eteenpäin. Jes. Ja parit näyttäis olevan. Hyvät parit näyttää. Sitten se syrjä kanssa. Mä vähän heiluttelen, että se kuivaa. Se on kuitenkin soittaa. Sitten mä joudun kurottamaan kyllä johonkin verran. Keskellä. Ihan hiukan vielä. Ihan hiukan. Siinä. Vasemmalla. Siinä. Kummatkin sukat sai siitä. Eikä edes käydy kunnolla. Jes. Siitä mä en repi sitä varvaspäältä auki. Mä siitä löydän reijä. Sitä nekin yhteen. Tällaisesta hoituu. Ei edes kato päin. Tuo ikinä ei suuhun laita. Nyt kutia tosta on vähän märkä olo, että tuottaa, että hiukan rapsuttaa, niin se on juurikin näin. Melkein meni hukka suuhun. Tässä oli Tässä oli meikät päivärutiinit. Seuraavaksi timeskipataan sen verran, että me pelaa
16 tunniksi World of Warcraftiin ja sitten mä vedän iltatoimeen sen jälkeen. Eikä palataan ihan pian. Siinähän 16 tuntia vierähtikin oikein nautinnollisesti videopelaten. Nyt on aika kuitenkin sitten hiljentyä. Noin, nyt on aika hiljentyä. Iltapalalle, joka on tänään jogurtti, mitä en koskaan syö, mutta tänään sit maistetaan. Tänään maistetaan vähän jogurttia. Ja mansikka banaani. Ihan hirveästi iltapalakseen tarvii. Yleensä mä syösin sipsipussi, mutta kai se kannattaa koittaa tätä laittaa niinku kulhoho sitten tähän alemmas. Mä en nyt millään ymmärrä sitäkään, että saada alemmas. Jes, noin, kyllä mä se sit ymmärsin. Sitten mä ihmettelen tässä, että en mä kyllä tiedä. Niin joo, laitetaan sitä jogurttia nyt sinne kippaan. Ei oo mitään se. Tyhjä on kippa. On. Jes, täytetään. Joo, riittää sit vallan mainiosti kyllä. Mä itselleni tokasen aina kun en ymmärrä mitä mä teen. Jep, tässä on nyt jogurtti. Sitten mä yleensä paskasin sormilla hitlain kulhon reunaa ja heiluttelen näitä aterimia vielä iltapalallakin sillä silmän kohdalle. Jos joskus kasahtais saikku sillä lailla, että satana silmä seuraavan 3 kuukautta. Ehdottoman tärkeää on oikeasti sekoittaa pelkästään jogurttia. Se voi olla paakkuinen. Siinä sitä jogurttia nyt sit olis kyllä.
Pitäisikö se sit vaan laittaa suuhun? Puole suuhun ja puole pöydän, sillä mä tykkään mun iltapalani vetää. Kyllä, maukasta. Oho, nyt tuodaan koko kulho. Näin. Yes sir, ei muuta kuin lappaa vaan. On kyllä äärimmäisen maukas. Tämä voisi olla viimeinen lusikallinen kyllä tähän iltaan. Kun se äsken ollut täynnä, niin otetaan hiukan enemmän vielä. Noniin. Mä imestelen tätä aina. Tollain. Se nyt meni sit sillä kun se meni. Kyllä maukas tuo. Sitten mä voisin miettiä, että kun mä olen tämmönen porsas, niin siivot tota pöytää sillä lailla, että sais suurimman jukurtit tosta. Siitä ihan heti alas siihen vaan. Siinä on oikein iso mälli, niin siivota se siitä pois. Ei saatana on tämä touhu. Jep. Mut 2 sweepillä näköjään se saa sit kaikki pois. Äärimmäisen kova touhu. Juu, ei kun 2 sweepillä se siitä saa pois. Joo. Oni. Jes. Vähän suupieliä vois pyyhkiä kyllä. Jes. Suupieliä. Ne on ollut tänään hakuisessa kyllä. Jostain syystä. Noniin, päivän ruokailut. Done, nyt pestään naama. Jostain, siis nämä aktiviteetit on kyllä semmosia, mitä henkilökohtaisesti en itse erikseen harrasta. Jos naama pestään, niin sitten ollaan kyllä kiveksetkin pesty siinä samaan. Mutta niitä ei tänään tässä kamera edes kuitenkaan ihan hirveästi röplätä. Niin. Yes sir. Tuo kastetaan todennäköisesti koko pyyhe sinne veteen. Mä en tiedä, onko tää nyt kauhean oikea oppista aallonpesua. Eikä tiedä missä tämä pyyhekin on ollut, mutta nyt mennään sitten. Yes sir. Vähän suuhun kato tuosta. Ja sitten korvat kanssa kannattaa. Oikein kunnolla. Just näin. En mä tiedä olisikohan se siinä. Kyllä mä luulen. Sitten mä käyttäisin varmaan 300 kuivaa paperia tähän. Yes sir. En siihen pöytähän välttämättä niinkään, mutta jos mun naama olisi vähän kyllä. Jep. Ihan silmäkuoppiin päätellä, nyt mennään iltaan. Vähän otsahikeä nyt suuhun. Oi, onpa rankka päivä ollut. Noniin. Semmoiset. Sitten vielä vitamiinit naamariin ja sen jälkeen täytyy ehkä yksi nikotiinipussikin laittaa sitten vielä yömmin. Mutta mennään siihen kohta. Sillä yleensä olen täyden vesilasin. Jos mä olen tässä vitamiineja vetänyt, niin ihan täyden vesilasin kaatanut. Mä oon taas täysin rälläkkän paketteja. Noniin, sieltä yksi sanas oli. Noin, siinä on yksi. Jes. Sitten taputellaan vähän pöytään ja mietitään. Siitä löytyy. Ja sitten pikku flippi! Täytyy kehua välillä itseäsi, kun onnistuu niin hienosti. Ei vittu, nyt ottaa kyllä mahan pohjasta. Mä en tiedä. Mä olen tänään syönyt jotain semmoista, mitä mä normaalisti syönyt. Joo, kissejä krapula. Tätä se uppis, mä olin puhjata viikkoa tähän jotain. Jep, siihen vähän. Älä sanoo Sane itelles, kun heilutteli vitamiinijuomaa tuossa. Tosiaan. Tää on kyllä sihijuoma. On niinku koottia. Mä tykkään sihijuomasta sen takia, kun se sihisee niin kauheasti.
Siinä on vielä semmonen pieni nännipiha. Hetken odotellaan. Se on kunnon sinsikki. Kulannut. Vähän riskikaupalla tässä sekoittelen sitä sinne. Jos mä kurkkaisin nyt nopeasti. Kyllä se sulannut on. Sitten mä nautin tämän näin ja olen vitaminoitunut. Mä mietin aina kovasti ennen kuin vähän rupea. Nyt onko? Kaada vaan saman sanan itselleen. Vähän on vielä pohjaa. Se kuppi ylempää. Se kuppi ylempää. Viimeistä tippaa myöden. Viimeistä tippaa vielä. Sitten pienet knife inspectionit siihen. Vitamiini. Vasella. Tervetuloa myöskin kaikki katsojat tähän viimeiseen hetkeen. Nyt mä otan pala paperia, pyyhin vaihteeksi mun suupienet. Jos mä nyt löytäisin suupienet. Tähän löytyy sieltä. Taskus on vielä nikotiinipussi, jos mä oikein muistan. Se on tissi. Vasemmalla taskus. Vasemman taskus sieltä. Sieltä mä löydän. Ulosmyyntipakettos. Käännä se oikein päin, jos tolleen hyvä. Nasauta sieltä sarana puolelta auki ja mä laitan yleensä kielen päältä mä myytykäisin. Vähän yli ohiva. Ja sitten ei muutko sänkyhy ja odotetaan, että nukahtaa aamusta 8 tunnin jälkeen herää tämän nyytti huulessa ja ilman kuivakaumaa. Ja siitä voi taas aloittaa uuden rutiinin. Näin se on. Kiitoksia kun katsoit minun päivän. Mikä tämä on? Mikä tämä? Mä kysyn Jumalalta. Mikä tämä on tämä touhu? Noniin, valamme hetken kuluttua. Otetaan tosta. Aleksilla on jotain huono oltava. Mä pahoittelen tähän väliin meidän musiikkivalinta. Jotkut ehkä vähän liikaa tuo show. Meillä ei oikeesti varmaan tällä kertaa muuta. Siinä oli tärkein. Siinä oli näin tärkein. Nyt on aika tyhjä olo. Onko paperi se jossain? Lähtikö sulla äänikin? Aivan tajuton meininki. Oliks tää sun? Mä lainaan. Joo. Kiitos kovasti kun tulitte katsomaan. Toivottavasti viihdyitte. Nää näkyy meidän tuolla live-kanavalla kaikki taltioinnit aina sitten jonkun ajan päästä, kun mä saan se sinne pattua ja sitten näistä tulee vielä kooste tää pääkanavalle, niin sitten Kyllä, kyllikkiä. Pyritään jatkossa striimaamaan enemmän ja myös viikolla. Joo, 2-3 kertaa viikossa. Tai no, joka toinen viikko, kun Alex on lisääntynyt, niin ei voi... Ja sanoa muuta vaan päästään vielä. Niin. Ai mikä tää on? Parillinen viikko? Juu, kyllä. Joka parillinen viikko ainakin jossain näin. Eli kannattaa seurata Instagramia, niin sinne tulee aina ilmoitus etukäteen. Ja Dice Code.
Dice... Mikä? Discord. Niin, Discord. Yes. Mä voin kirjoittaa tän. Kirjoitteles vaan. Discordi löytyy tuosta. YouTube löytyy siitä. Instagramiin kannattaa laittaa seurantaa, se on tärkein pääväylä ilmoituksille. Ja tuolta löytyy sitten kaikki linkit joka paikkaa. Milloin Among Us-striimi? En mä tiedä. Mä oon niin paska valehtelen. Me tarvitaan siihen sit pelaajia sieltä. Me tarvitaan pelaajia, kyllä. Katsotaan sitä sitten. Sä olet kyllä maailman paskin valehtelemaan. Niin olenkin. Sä rupeat katsomaan muualle ja... Niin mä myyden saatana. Me ei pysty saatana lainkaan. Ei pysty. Ei pysty. Onks meillä jotain ajo-ohjelmaa tähän koneeseen? Siinä on ne.